Ja nyt tähän ollaan tekemässä tätä paikkaa tähän. Oh, tää hyppäsi. Työpaikalla. Tähän ollaan tekemässä sitä uutta vahvilaatikkojen paikkaa. Mutta nyt haetaan vähän ruinata. Uusi työpaikka. Tää on meidän Teemun kanavan ensimmäinen nimi. Eiku siis ensimmäinen kanavan video. Me tehdään kato tänne kaikkea nyt. Ollaan laittamassa kaikkia pelivideoita ja sellaisia tulee olemaan. Sitten tässä nyt aloitellaan ja ei mitään muuta ollut sanottavana, että tästä nyt sitten rakennetaan tätä. Saiskohan ton tosta alas? Katso siitä saa. Tää on se Sprite. Mennään ihan hiljaa. Mä ehkä arvoa, mitä tässä voi käydä. Niin mäkin. Ja toi kaatuu. Menisikö vähän? Mennään pakittamalla. Ihan roppaamaan sille. Pitää kyllä mennä pakittamalla. Tässä voi käydä vähän huonosti ehkä. Arvoa. Puolet lastista meni siitä. Vihdoinkin se saatiin siihen, mutta... Mitä? Mitä äijä? Mitä saatit? Tuliko sä tarkistaa meidän ajokortti? Ei me kuule, meillä ei ole ajokorttia. Me nostettiin. Et pääse kuule ajaa siitä. Patrolli. Haista paskaa. Haluatko sä mennä veke? Mä sitten saan haastaa sitä. Hei kuule, sä et makita mihkä? Voi. Oho. Nyt sä nyt keskaana. Tätä on mullakin keskaana. Kyllä siinä keskaana. Hypätään mereen. Älä nyt sinne Ennen kuin poliisit tulee nyt. aja. Äkkiä ylös. Ei mä yritän. No niin. Toivottavasti ei tule poliisivenettä. Tulee tietenkin. Niin tulee. Lähtipä nopeasti. No, nyt mennään vaan tikkaita ylös ja meidän rukki on tossa. Minä tekee niitä hommia. Joo. Mä laitan vähäksi aikaa tällä. No. Tää ehkä voi kaatua. Voi kaatua. No niin, mennään kesken kanssa. Annas mä haluun tehdä vähän. Ota. No itse asiassa mä oon kyllä tehnyt jo vähäsen hommia, mutta Et niin paljon. niin paljon, mutta Jopa tästä niinku vois tulla jotain, jos pikkusen niinku jotain toimis. Kun viimeksi se ei oikein lähtenyt käyntiin. Mitä? siitä nostettu. Sitten pakitetaan vähän pieni. Hitaasti. Ätisti menee. Tämähän on kyllä hyvin hommia GTA Vitosessa. Laitetaan tää tuohon paketin päälle.
Päästäs nyt Jää nyt siihen. Perkele. No jää nyt siihen päälle. Noniin. On niin hyvä. Pitää kyllä vähän siirtää tuota tonne päin. Että se on liian niinku... Jeessä vähän se. Tohon. Pääsisin nyt siihen. Noin. On ihan hyvä syy. Ota sä vielä toi yksi tosta, niin mä otan vaikka ton puolta. Joo. Kuule. Se jumi. No. Kuka tää nyt vois mennä tuohon? Nousa siitä. Tässä. Tää vehje on kyllä tyhjä. Ei pääse oikein liikkeelle. Noniin. Sitten vaan mennään. No niin, tippu yksi paketti ainakin. Niinpä tietenkin. Kyllä nähdään On. taas toi. Näyttää hienolta. Tjuu tjuu.